Tiistai-aamu ja nyt ei heräilläkään hotellista, vaan heräillään asunnosta. Elikkä mä en onnistunut saamaan koko Viipurissa oloajakseni hotelliin, koska täällä on venäläisturisteja todella paljon. Ja Viking Hotelli olisi ollut, siitä mä olisin saanut huoneen, mutta he ei sitten taas ilmeisesti pystynyt rekisteröimään mua. Ja tänä päivänä niin täytyy katsoa, että täällä Venäjällä ollessa niin ei ole mitään semmoista, mihin viranomaiset vois puuttua. Esimerkiksi just se, että ei ole rekisteröitynyt. Aamu ja sadepäivä. Lähdetään silti liikkeelle ja ostetaan kauppahallista komia pipa. Ja sitten lähdetään, tutustutaan vaikka ravintola Lehtovaaraa ihan näin ensimmäiseksi. Se on nimittäin laitettu nyt komiaa kuntoon ulkoisesti, mutta sisäisesti sillä ei vielä ole käyttöä. Ei ole kuulemma vielä päätetty, että mikä siitä sitten tulee. Komia katepillari, kaivuri siihen on ajettu ja sitä on kyllä korjattu paljon. Mulla on jossain varmaan valokuva tosta menneistä ajoista täytyy kaivaa. Nyt se on tosi hieno. Jaha, nyt menee ihan päivittuu vissiin liikkeistä päätellä. Olisikohan siinä nyt, voi olla, että muistan ihan poskelleen, mutta vanha raatihuoneen rääppeet nykyisin elokuvateatteri. Ja sitä seuraakin sitten melko upea Preobrazhenskin katedraali, eli mikä sitten on Kristuksen ylösnousemuksen katedraali. Se rakennettiin vähän useammassa osassa silloin aikanansa, kun sitä tehtiin, mutta siitä tuli kyllä hieno. Niin ja tuolla voitaisiin oikeastaan käydä katsomassa tuollakin. Siellä onpas söpö lintupönttö. Lintuihmiset, mitä nää on? Nyt tässä on tämmönen juttu, semmonen kuin tuo Amerikassakin. Niin Mari ei toista saa selvää, mutta siinä on nimi ja kädenjälki, että varmaan sit suuret näyttelijät tässä. Ihme, ettei mun nimeni oo siinä. No joo, maailma on täynnä ihmeitä. Ihme ja kumma laulut ja niin edespäin. Tämä on Pietarin ja Paulin kirkko. Eli oliko se nyt suomalais-saksalainen kirkko? Se on vähän rapistunut. Venäjän valtiokirkko on ortodoksinen ja se tarkoittaa sitä, että kaikki pitää huolen omistaan. Näillä ei ole rahaa. Suihkulähteeseen on tullut kyltti, että se on muuttunut vaaralliseksi Vimania. Eikä siellä vesikään lennä. Tämä ei ole Moskova. Eikä eta nie Pietara Tadja. Jep. Oi Nalle Karhulla on joku piirtänyt peppareijä ilmeisesti. Mut niin kuin koko maailma tietää, niin Nalluska peräsi vanhasta Suomen rautatieasemasta, jonka neuvostojoukot räjäytti 41 vai mitä se sitten oli. Niin meni paskaksi koko asema. Tää Nalle jäi ehjäksi. Toinen Nalle loukkaantui ja pari muut Nalleja meni vallahuis hukkaan. Kukaa tiedä missä ovat. Mä olen ihan haaveillut, että jos tuo nostaisi transporterin perään ja veisi kotiin, mutta saattaa kyllä olla sillä lailla, transporterista lähtisi pyörät eri suuntaan. Tuo painaa varmaan, siinä on kuutio kiveä 3 tonnia ainakin. En tiedä mikä on tullut suihkulähteeseen tää. Lapset tässä yleensä tapas leikkiä. Varmaan joku on loukannut itses ja sit se meni kieltoon. Semmonen.
Ja täällä meillä on niin sanottu suomen kielen isä, Agricola Mikael. Mä toistan itteeni, mutta mä nyt kerron silti, että tää Mikaelin kauluskivi, eli tuo levike tossa, missä on noi pienet enkelit, niin se on ihan orkkis. Kaikki muu on tehty uudelleen, että tukikivi on tehty Kamenkas, vanhas Andreas, ei se ole Kamenka, kun vanha Andrea kumminkin. Ja patsas on uusio valuu. Autuaita ovat rauhantekijät. Se sopii hyvin tähänkin päivään. Ja sitten täällä lukee vielä, että kyllä se... Joo. Niin no, en nyt saa tosta selvää, mutta tarkoittanee sitä, että hän, joka ymmärtää kaikkien mielen, niin se osaa myös suomen kielen. Täällä on laatta viemis. Kerrotaan. Kato, tässä lukee oikein finlandiaksikin. Oho. Mä pahoillani, tästä mulla jäi vähän säätämäti. Kirkon uudistaja, suomen kirjakielen luoja ja suomalaisen kirjallisuuden isä. Joo. Osallisti ruottalaisen rauhavaltuuskunnan Moskovan Novgorodin matkalle, jolta palatessaan kuoli Kuolemanjärven Kyrönniemellä ja haudattiin Viipuriin. Emil Wikströmin suunnittelema Agricolan muistomerkki paljastettiin Viipurin tuomiokirkon edustalla, sen pronssiosat katosivat sodassa. Joo, niin se katosi se kirkkokin. Sodat on asia, mitä kaikki ei oikein tajua, että ne on paska juttu. Ei ne ole mitään kunniakkaita ja hienoja. Ne on kärsimystä, pelkoa ja paskahajua. Ja vuoden 2 sisällä niin täällä on tehty kivitöitä paljon. Uudistettu nämä katu- ja kivetykset. Ne on hyvän näköiset nyt. Ja mitä tulee tähän Preobratsenskin kirkkoon. No älkääs yliajako, kiitos. Niin tää oli ainoa kirkko, mikä toimi kirkkona myös neuvostovallan aikana Viipurissa. Kai se vähän hiljaisuudesta toimi, mutta kumminkin. Ja jos ei teillä ole vielä tullut selväksi, niin kohtia pian on voiton päivä. Näitä juttuja joka paikassa. Ja tietysti niitä on myös kirkon edessä, koska niin meillä kuin muissakin maissa niin kirkko palvelee valtioa. Ja jos Putin sanoo jotain, niin siellä isä Kirill vai mikä onkaan nyökkää ja sanoo, että näinhän se asia on. Ja sillä se vähän meilläkin menee. Mikäs koulu se tämä nyt sitten taas olikaan? Mulla pettää tää muistiaine, mä ikään näitä osannut sillä lailla opetella, mutta vanha koulu ja pahuksen hieno ja kouluna toimii edelleen. Ollaan tässä kirkon vierellä vieläkin. Siellä olisi edessäpäin tuo vanha taidekoulu ja taidemuseo. Käydään nyt vähän kurkkaamassa sielläkin. Sade alkaa loppua, että ainakin vähenee, joten voi tätäkin kameraa taas käyttää. Tää ei ole mikään vedenkestävä vehje. Seppä on joku venäläinen sankarikapteeni Aleksanteri Kirillov vissiin heittänyt henkestä tohon vai? En tiedä, näillä on niitä sankareita niin paljon, että me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmin katsotaan. Joo, se vähän riippuu niistä silmistä. Pistetään hetkeksi poikki. Viipuri oli aikanaan, niin se oli jopa Ruotsin, oliko se sit kuinka mones kaupunki, missä oli linnan muurit. Montaa niitä ei ollut.
Ja Viipurin kohdalla ne muurit kävi aikanaan ahtaaksi ja purettiin ja ajettiin täyttömaaksi Salakkalahteen ja niin edespäin. Mutta tässä kohtaa on Pantsarilahden bastinioni, mikä jäi jäljelle. Se on edelleen ja se on museoitu. Tuon tehdään ekskursioita myös sisälle. Ja toi valkoinen rakennus, se lukkeekin Eremitage Viborg. Elikkä se on Pietarin Eremitaasin filiaali, tämmönen alaisuudessa toimiva museo, joka suomalaiset aikanaan rakensi. Siitä tuli museo ja taidekoulu ja se on tänä päivänäkin museo ja taidekoulu, mutta nyt se on taidekoulu ja museo. Ne on vaihtanut paikkaansa. Kamalaa kuntoon meni sekin, mutta korjattiin sitten myöhemmin. Ja. Tää tässä nyt hölpöttelis. Siellä näkyy muuten kaukana tuohon, täytyy häipyä, täältä tulee autoisia raatitorni. Se oli yksi näistä muurin kaupungin porteista toi raatitorni. Tässä bastinio, niin se on vähän muurattu tykkireikiin umpeen. Mennään tuolta kautta vielä. Siellä on pari reikää on auki tuolla ylhäällä. Tää on loppuviimeksi ollut melkoinen linnoituslaite aikanaan. Ajattelen, että siinä on miehissä ja hevosissa nosteltu aika isoja kiviä päällekkäin. Ja sit taivastellaan, kun Kambodsassa tehtiin samaa, niin kyllä se tälläkin aika hurjaa on ollut. Ja nyt tossa vasemmalla Naleva näkyy tommoset venäläisittäin kolonnit eli pylväät. Ne on ostettu tuolta merenpohjasta, kun ne piti aikanaan viedä Pietariin siihen isoon ortodoksikirkkoon, mikä nimeä en tietenkään taaskaan muista. Eipä ole ensimmäinen kerta. Tuo ankkurit ei taida olla siitä laivasta, mutta jos mietitte, että sen ajan tekniikalla niin on repästy tommoset pylpyrät laivaa ja lähdetty kuljettaa, niin on se aika meininkiä. Ja nyt me lähestytään Viipurin myllyyn. Siellä on muuten hopsan keikkaa punainen rakennus tuolla takana, Pietisen tehdas. Me sammuttiin Suomen kansalaissodan kaiketi ensimmäiset laukaukset. Punaiset meni hakemaan valkoisten asekätköstä Pyssendaaleen ja joku valkoinen losautti portaista tulijaa ottaa ja sitten alettiin ampua molemmin puolin. Siinä on Viipurin sataman portti. Pistetään hetkeksi. Nyt on sen verran hurjat autoliikenteet, että täytyy oikein vähän jännittää. Tuo tulee vielä tosta. Noniin. Nyt menen minä. Ja tosiaan jos on S-kortti eli eskortti, niin sit voi varmaan mennä tuohon rakennukseen, koska se on SOK-mylly. Se oli hieno laitos aikanaan. Siellä oli viljan kuljettimet merelle. Saatiin laivat lastattua ja tässä yläpuolella tää putki. Se puolestaan kuljetti höyryä ja lämpöä ton myllyyn, koska tässä vasemmalla puolella aika komiat ovet vai mitä oli Viipurin tuo sähkölaitos. Siellä tehtiin sähköä raitsikkavaunuille ja samalla niin tuli lämpöä. Tää on vähän sellainen, joku voisi sanoa, että happamas kunnossa. Ihmeesti nuo seinät on vielä pystyssä.
Siinä se houru kulki. Tää on vielä olemassa tää rakennus. Vaikka tää on aika lailla pistetty kiinni. Täällä on nimittäin muun muassa kattopuutarha. Siellä kasvaa ihan komiakokoiset koivut katolla. Silloin ennen näitä sotia ja pölhöyksiä, niin mä pääsin droonilla kuvailemaan tätäkin. Tässä oli vielä iso teräksinen savupiippu, mikä sit kans häipyi. Näyttää olevan nykyisin parkkipaikka. Mä en tiedä kuinka mun täytyy äntää nänkeä itteni, mutta musta on kyllä niin surkeuden perikuva, kun tätä kattoo. Ajattelen, että tää on ollut tekninen hieno laitos aikanaan. Siinä on noita uunijärjestelmiä kaikki. Ja tuolta löytyy ovi, mistä pääsee sisään, jos luonto riittää mennä. Mä emme. Ja kaiken maailman huimeruiskut ja muut pössöttelyvehkeet. Antaa olla, ei oo mun juttuni. Mä juomialumikaljaa. Niin, se voi nyt vielä sanoa, että tässä vieressä on Viipurin vanhat raitiotie vaunuhallit. Siellä on vielä vaunukiskot ja kaikki lattiassa. Mut sinne ei saa mennä, se on salainen paikka. Sieltä tulee kovaa huutoa. Kokeiltu on. Hyvä, ettei tullut painimaaotteluun. Ja, mihin sit mennään? Jaa, tuolla. Jos ei nyt setä aja mun ylittä, niin mä en tiedä mikä tuo talo on, tosta toi vasen, mut se on hito hienon näköinen, kun joku vaan laittaa se kuntoon. Kummitus on lähtenyt pois, siellä oli joku kerta kummajainen ikkunas. Nyt se on varmaan muuttanut. Mut siis, kuin hienoja noi talot oli aikanaan kun tehtiin, kun niissä oli kaiken maailman erkkerit ja systeemit ja tiilistä. Noi on muurattu palikka kerrallaan. Ei tulisi tänä päivän mitään. Mikä tietysti johtuu siitä, että tulee jos rahaa riittää, mutta onpi hemmetin kallista tuollainen. Ja kattokaa noit kivijala graniittiharkkoja. Onko vähän hienot. Sitten kun mä voitan lotos joskus seuraavassa elämässäni, niin mun talooni tulee tommonen 3-metrinen graniittiharkko perustus. Joo. Täytyy toivoa, että mä synnyn jonain vähän rikkaampana. Tai olisiko se niin väliin hyvin. Mulla menee nytkin. Nyt meillä on siinä oikealla tuossa. Siinä oli ennen koulu. Mikä tää on? Talouskoulu? Siis ei talousko. Koulu mikä koulu. Nyt siinä on Viipurin rajavartiolaitos. Služba Gorda Viborge. Eli he palvelee Viipurin kaupunkia. Ja täytyy sanoa, että on hienoja nämä rakennukset. Siinä on mutta leikkikenttä, niin kuin varmaan huomaatte. Ja sitten on urheilumakenttä. Siinä on rajavartiosto edes joku pyssymies
Onko tuolla jätkällä jotain asiaa, mutta toivottavasti ei. Ei ollut. Hyvä. Käännytään tästä. No leeva vasemmalla. Ei oo mitenkään surkea näköinen tuokaan torppa, jos ajattelee siis sillä lailla, että se voisi olla kaunis. Joo, semmonen. Vanha koulu on päässyt remontin alle ja siihen on lätkästy ainakin ihan uusi kirkas peltikatto. Kyllä tää siis tätä kaupunkia laitetaan hurjaa vauhtia kuntoon. Tää on rajakaupunki. Ennen se tarkoitti sitä, että ei paskan väliin, antaa kaiken vaan märäntyä. Mut nyt tässä on tullut venäläisten suursuosikki. Tää kaupunki on täynnä venäläisturisteja. Eikä venäläisiä turisteja voi näyttää, että Venäjällä on joku kaupunki aivan rapautunut. Tuolla on aika lailla ihmeessä ihmiset, kun ne kattelee noita rikkinäisiä kiinteistöjä. Jaha, sitten mihin mennään? Jatketaan tästä eteenpäin. Huomaatteko siinä? Muistakaa, 45-25, oho. Mikä elämänvaihe se on ollut? No välillä meni ihan hyvinkin. Tää on vähän semmoista touhu, kun myös minun pitää sopeutua täällä. Tiedätte sanonnan maassa maan tavalla. Ja jos mä rupean täällä ihan kauheasti uhomaan ja kertoo mielipiteitä, niin siinä voi käydä äkkipäätään hassusti. Vaikka mä oon maailman vahvin nalle, niin voi olla, että nallet loppuu voimat. Siinä olisi vanha koulu siinäkin. Nämä on erikoisia nämä venäläisten ratkaisut, kun pistetään ovet umpeen ja tehdään sitten niinku ihan uudet ovet johonkin. Eikö toi mikään koulu? Kato mitä mä höpisen. Ei tulis meikäläisestä matkaopasta. Kyllä joku sanoisi, että poika paskaa puhuu. Mun piti ottaa oikein kirja mukaan tänne ja tehdä sen pohjalta vähän tarinaa siitä, että mikäkin on. On semmonen kirja, missä kerrotaan Viipurin nähtävyyksistä. Aika pieni kirja, se olisi ollut ihan sopiva tähän hommaan, mutta niin kuin moni muukin asia, niin mä unohdin sen. Siinä on edestään Pietisen puusepän tehdas. Yksi kummallisimmista Suomen aikakausista, jolloin ihmiset ampuivat toisiaan aivan no, niinhän se yleissodassa menee. Kumia se on tämäkin torppa. Pelikaanitalo. Siinä on tää Raatitornin vieressä olevat vanhat venäläiset tykistökasarmit. Niin sanotusti laitettu pakettiin. En tiedä korjataanko vai. Se on ihmeellinen asia silti kun ajattelee tätä naurettua neuvostotekniikkaa, kuin syvältä se kuulemma on. Siitä huolimatta niin ne korjaa noita vanhoja taloja. Ja meillä kun joku talo täyttää 50 vuotta, niin se on korjauskelvoton ja puretaan samat tien. Joku minua viisaampi voisi varmaan kertoa tästäkin asiasta jotain. Mutta
kai tää on sit niin paljon rikkaampi maa kuin Suomi, kun täällä on varaa semmoseen. Suomessahan homma tehdään sen takia nimenomaan, että ei kannata. On halvempaa rakentaa uusi. Ja no joo, taas mistään mitään tietämättä tuntuu siltä, että se uusi on puolet paskempi kuin se vanha. Mut semmoista se on. Joo, siinä meillä on raatitorni. Tää on taas tämmöstä meikäläisen peukalointia, kun ei osaa tasaisesti käyttää. Raatitorni vieressä on vanha kirkko. Se paloaikana, siinä oli joku tehdas kans ja sehän paloi siihen paikkaan niin kuin tapana on. Tämä on venäläinen pakettiauto. Mutta katsotaan ne oikein taas. Täälläkin on kuulemma remontti alkanut. Ja kyllä siinä, jos ei muut, niin peltiä on laitettu paikallensa. Tuskin siinä kattoo. Tää meillä on tämmönen lappu, missä kerrotaan Luostarikirkko, Mustien veljesten kunta. Piti siinä majaansa, kirkkoili aikanaan. Nyt täällä on kaikkea pikku teollisuutta täällä pihalla. Ja niin kuin näkyy, niin tämä ei ole katolinen kirkko. Semmonen puuttuu. En tiedä tuleeko ikänä ja se kauhea urkki se on noiden rautapalkkien kanssa, mutta kattoo ne. Kyllä ne muutakin on korjaillut.